Eli mä oon tosiaan Halosen Juha ja mä teen pikatutkimusta hammashuoltoon liittyen. Niin sopiiko, et vien maks pari minuuttia aikaasi? Jes, loistavaa. Mä kerron ihan nopeasti. Eli kysyn tosiaan vain yhden ainoan kysymyksen, jonka idea on selvittää kysyntää markkinoilla. Ja voit vastata siihen painamalla joko näppäintä 1 tai näppäintä 2, sen perusteella mitä tahot vastata. Mutta nyt itse kysymys, eli jos olisi mahdollista saada uusinta teknologiaa oleva sähköhammasharja, joka maksaa kaupassa yli 200 euroa, nyt tutustumistarjouksena alle 20, niin oisitko kiinnostunut? Jos kyllä, niin paina 1 ja jos ei, niin voit paina 2. Hei, sori, nyt ei jäänyt disketille, niin otetaan vielä uusiksi, eli 200 euron harja alle 20. Jos tuommoinen kuulostaa hyvältä, niin paina 1 ja jos ei, niin sit 2. No niin, siinä olikin kaikki. Tää oli lyhyt niin kuin mä lupasinkin. Mutta hei, suuret kiitokset sulle ajasta ja erittäin hyvää päivän jatkoa.